Kun minä jouluaattona saavun koteihin tuomaan lahjoja, tai kun minua tullaan Lappiin tapaamaan, niin minulla on tapana kysyä, ovatko lapset olleet kilttejä. Jostain syystä vastaukset ovat lähes yksinomaan myönteisiä. Minulta kuitenkin usein kysytään, mitä tarkoitan kiltteydellä. No, kiltti voi olla niin monella tavalla, mutta minäpä kerron hieman esimerkkejä kiltteydestä. Yksi tärkeä osa kiltteyttä on vanhempien ja toisten lasten kunnioitus. On kilttiä esimerkiksi aina pestä huolella hampaat tai lopettaa tietokoneella pelaaminen, kun vanhemmat sitä pyytävät. Myös toiset lapset tulee ottaa huomioon ja hyväksyä heidän erilaisuutensa. Minä kun olen satoja vuosia vanha, niin siitä minä erityisesti pidän, että lapset auttavat vanhuksia. Se on myös aitoa kiltteyttä. Vanhoja ihmisiä kyllä ilahduttaa lasten apu, tai ihan vain pelkkä seura. Onneksi minä olen tällainen virkeä vanhus, sillä minulla on aina paljon tekemistä ja hauskoja seuralaisia, kuten porot, tontut ja luonnon eläimet. Saan tänne Lappiin postikonttoriini satoja tuhansia kirjeitä joka vuosi. On oikein mukavaa lukea postia lapsilta, jotka lähettävät minulle viestejään ja lahjatoivomuksiaan maailman eri kolkista. Kirjeitä tulee paljon muun muassa Euroopasta, Afrikasta ja Aasiasta. On hyvin tärkeää, että jokaiselle lapselle tässä maailmassa tarjotaan mahdollisuus käydä koulua sekä oppia lukemaan ja kirjoittamaan. Siksi ihmisten tuleekin varakkaissa maissa auttaa köyhien maiden lapsia pääsemään kouluun ja saamaan muutenkin kelvollisen elämän. Kiltteyttä on esimerkiksi se, että eurooppalainen lapsi koulussa tai vanhempien kanssa pyrkii eri tavoin auttamaan köyhien maiden lapsia, vaikkapa kummitoiminnan puitteissa. Lapin arktinen luonto on erityisen herkkä. Täällä pohjoisessa meidän tulee tarkkaan kunnioittaa ja varjella luontoa. Mutta yhtä lailla kaikkialla maailmassa on luontoa suojeltava ja eläimiä kunnioitettava. Jokainen meistä voi auttaa tätä kaunista, mutta herkästi haavoittuvaa planeettaamme. Myös pienet arkipäivän teot, kuten lasin ja paperin kierrätys, roskien siivoaminen sekä eläinten suojelu auttavat säilyttämään tätä ainutlaatuista maapalloa. Ne ovat myös kiltteyttä parhaimmillaan. Mistä minä sitten tiedän, ovatko lapset olleet kilttejä? No, tietysti minun pikkuapulaiseni tarkkailevat lapsia kesät talvet. Yksi korvatunturin salaisuuksia on myös se, että tunturin korvamaisen muodon ansiosta tontut kuulevat lasten lahjatoiveet ja pystyvät lisäksi seuraamaan heidän kiltteyttään. Korvatunturilla tontut sitten laskevat viikoittain jokaiselle lapselle oman kiltteyskäyrän. Mutta kyllähän minä myös sen ymmärrän, että jokaisella lapsella voi välillä olla pieni känkkäränkkäpäivä. Eihän kukaan meistä voi olla joka päivä täydellisen kiltti. No, nyt osaat sinäkin olla entistä kiltimpi. Ja kiltteyshän on myös siinä mielessä mukavaa, että se synnyttää kiltteyttä myös muissa ihmisissä. Muista siis olla kiltti!